Kop. Niin. Moikka, mä tulisin tänne, Hani. Tule. Miten sä katot? Jotain kivaa elokuvaa. Okei. Mutta mä olin lähdössä just tonne, mä en muista mikä paikka se on, retkelle jonnekin. Mut et sä ota mua mukaan. Mä katsoin telkkarin. Ei sitten, älä ota mua mukaan. Ikävä kyllä mä en voi ottaa sua mukaan, koska mulla on yksi lipu. Kenen kanssa sä oot siellä? Yksin. Tylsää. Kuolen. Oli kai sen sitten pakko lähteä sinne paikkaan. Minä nyt ikinä lähtikö. Ihanaa pizzaa. Rakastan pizzaa. Kyllä selvittää mikä se on. Tai ei. Häh? Kuka siellä voi pizza vähän? Moi. Ei. No, mitä asiaa? Etkö sä oo siellä? Joo, mä tulin vaan sanomaan, että heippa! Pitäis varmaan lähteä jonnekin autolla. Kaveria mukaan. Koska kerta nyt on kaikkea, niin kannattaa sitten ottaa kaikkea. Ja noin. Ja sitten tavarat, aina tavarat ekaksi. Oh no. Nyt pitää lähteä jonnekin. Koska mä lupasin itselleni. Mä pidän itteni lupauksen. Miksi mä en nyt tartu tähän? Miksi seuraat mua? Koska haluaisin tietää, mitä sinä teet. Tyttöjen juttuja. Okei. Ja niin mun pitää ottaa tietysti mopo mukaan. En mä sitä yksinkään voi jättää. Pitää hakea bussi. Tää oli vähän mudassa. Pitää hakea se. Kaikki tulkaa bussiin, jos aiotte tulla. Nää. Häh? Joku soitti minulle. Moi. Joo. Joo, kiitos. Okei, nähdään. Joo, heippa. Diandra soitti. Mitä mä sille nyt sanon? Diandra soitti. Oh my god. Mitä se soitti? Ja mulla on toinen. Ja Katie. Mä oon Katin kanssa ja Diandran kanssa. Kumman mä nyt valitsen? Diandran. Mä menen Diandran luokse. Malttia! Häh? Mitä? No, voisitko sä olla? Mä menen yhden tyypän luokse. Ai. Mutta oota. Voinhan mä pikkuhetkeksi tulla. No, niin sun tarvii. Kyllä mä voin tulla. Mutta mulla on sulle yhtä asiaa. No. Mä tulen teille, niin mä kerron sen. Ei voisit sä laittaa ton pois. Noin. Hyvä. No sitä asiaa, että mitä sä teet koko ajan?
Tyttöjen kanssa juttui. Mä en ollut niitten kanssa pitkään. Okei. Miksi sä kutsuit mua muuten tänne? No nyt kun mulla on aikaa, niin ehkä me voitais mennä vaikka eväsretkelle. Mulla on tänään synttärit. Sä et varmaan muistanut sitä. Oi ei. Ei voi olla todellista. Kukaan ei muista synttäreitäni. Ole rohkea poika, tiedän isä. Isäni aina sanoi, kun olin pieni, ole rohkea, äläkä itke. Mutta en voi. Hei. Mitä? Anteeksi, kun sä näet mua itkevänä, koska kukaan ei muista mun synttäreitä. Isä varmaan muistais. Mulla olisi sulle pikku asia. No. Tuu. Hyppää auton kyytiin. Okei, entäs mun ruoat ja kaikki? Ei niitä tarvita. Okei. Mikä paikka tää on? Hyvää syntymäpäivää! Oi kiitos. Mä luulin, että sä et muistanut. Miksi en muistais? En mä tiedä. Kiitsi. Ota mitä haluut. Oikeesti noin paljon kaikkea. Oh my god. Ei toi edes oo paljon. Mä haluaisin pizzaa. Sitten jäätelöä. Ei enempää. Mä otan vähän keksiä. Okei. Mä oon niin täynnä. Nyt mennään kotiin. Okei. Ai niin. Ai hotellille. Joo. Mennään hotellille.